Tuossa oli hyvä avaus Vuokolta ja tämä on niinku hauska, pakko sanoa tähän niinku alkuun, että huomaa, että Vuokko on törmää monessa paikassa. Ja muutenkin voi sanoa, että ehkä se Suomen niinku etu näissä jutuissa on niinku pitkällä tähtäimellä ollut se, että näiden taloushallinnon automatisointijuttujen kanssa ne on yllättävän pieni joukko ihmisiä vuosia tehnyt töitä ja jaksanut raatanut sen puolesta, että täällä on vähän niin tapahtuu juttuja. Ja voisi sanoa nordealaisena, että tuossa 2 viikkoa sitten Innovation Weekissä Ruotsissa, missä kaikista yksiköistä porukkaa, niin siellä sain huomata, että mä vähän niin kuin kerroin niille, että miten näitä juttuja tehdään Suomessa. Et Pohjoismaissakin me ollaan aika edelläkävijä, ja mä vähän selitän sitä syytä myöskin taustalla. Toinen hauska juttu Vuokko-Huvin tuntee Bo Haraldin, joka on siis voisiko sanoa eurooppalaisen kautta, että meidän pitäisi sanoa maailman ensimmäisen verkkopankin Nordealle joskus aikanaan pakertanut plus ollut todella monen näissä standardeissa takana, mitä on syntynyt Euroopassa Suomessa käsin, niin Buulta kysyi joskus ilta 11 tai jotain tuossa, että hei itse sullahan on hyviä maksuja niistä standardeista, täytyykö sähköpostilla niitä vielä, saatko se maksu, niin aamulla varmaan 6-7 aikaa oli tullut. Ja tämä kaveri on kuitenkin niin kuin jo eläkkeellä ja kaikkea mahdollista, mutta se on silti mukana näissä jutuissa. Tarvitaan niin kuin pitkäjänteistä kehitystyötä näissä asioissa. Mä ihan kerron lyhyesti itsestäni. Ehkä en ole ihan se tyypillisin nordealainen ja olenkin vasta niin kuin pari kuukautta ollut. Sitten vähän ympäristöstä, missä me ollaan, tai niistä muutoksista, mitä siellä on, mitkä vaikuttaa näihin asioihin. Ja sitten muutama tommonen tai 3 skenaariota ajatusta siitä, että miten taloushallinto toimialan kautta muuten niin voisi kehittyä. Tässä kohtaa vähän tämmöinen Petri Rajanimi henkinen, jos et tiedä Petriä, niin kannattaa katsoa YouTubesta. Henkinen excuse ja mitä näitä on disclaimereita, että edustan täällä ennen kaikkea omia ajatuksiani, osittain sitä, mitä Nordea ajattelee, mutta kyllä päällimmäisen puolin tämän tyyppisessä tilanteessa omia ajatuksia, en vielä sitten virallista Nordeaa. Muistakaa se. Sitten vähän haastan teitä tuossa lopussa, toivottavasti jää aikaa. Haastan teitä vähän niin kuin keksimään taloushallinto uudelleen ja kaikkea muuta hauskaa. Itse on tämmöinen yrittäjätaustainen, ja mulla on tälläkin hetkellä 3 yritystä. Itse asiassa mun on pakko sanottava alkuun. Tässä on vähän yrityksessä, missä ollut mukana ja parissa startupissa ja balanssoinnissa. Perustajana ja sitten läsnäolissa tämmöisessä filosofa-integraattoritalossa sitten kehitysjohtajana. Ja ei sitä ollut piippa jossain paikalla, oliko? Siellä on piippa. Läsnäolin vähän juu jatkoja. Tänään esimerkkejä käytännön arjesta, kun tulee puhumaan sähköisestä taloushallinnosta. Niin juuri tänään on sellainen mukava hassu sattuma, että ProKantorilla on käyttänyt vuosia oli suljettu, tili oli suljettu ja mikä se syy oli? Maksamattoman lasku. ProKantor on varmaan johtavia taloushallintofilosofia Suomessa. Ja miksi se johtui, osoite oli väärä? Oli lähdetty postiosoitteeseen, jota ei ollut olemassa. Sitten selvisi, että se lasku on kyllä siellä ProKantorissa. Mutta miten menet maksamaan, kun ei pääse enää siihen sovellukseen? Tämmöisiä hauskoja esimerkkejä on siitä, että meillä on tämä fyysinen maailma, joka ei kohdannut taas sähköistä maailmaa, eikä meillä ajoissa kerrottu, että se fyysisen maailman postit oli mennyt väärään. Okei, toinen juttu. Mulla oli tuolla tänään, siis mulla oli tällä viikolla mukana semmoinen kassi, uitteja ja avaamattomia kirjekuoria ja laskuja, kaikkea mahdollista taukkaa. Niin kauhean kiire puhua näistä digitaalisen taloushallinnon mahdollisuuksista ja muusta, että ei pysty hoitamaan itse. Ja mä oon nyt päätynyt siihen, että Meru Kiita tietoakseli juteltiin tuossa pihassa. Että hoitakaa te kaikki tämä. Minä haluan olla edelleen semmoinen yrittäjä sitten yrityspuolella, joka vaan allekirjoittaa niitä papereita. En halua koskea mihinkään. Ja siinä tavalla ollaan myös menossa. Tässä on sitten vähän tämmöinen oma ajatus. Tämä oli yksi ihan toisenlainen seminaari, missä mä ajan tämän puhuin. Mä niin haluaisin tänäänkin täällä vähän tämmöistä pehmeää kulmaa, että muistetaan se, että nämä on aina niitä kohtaamispaikkoja, missä me kohdataan ihmisiä meidän elämässä. Ja sitten niissä kohtaamispaikoissa se viime kädessä
se arvo, mitä meidän elämässä on siellä puolivuotiaana, on se, että minkälaisia kohtaamisia me elämässämme saimme. Että siellä ei ole katsotaan enää, että onko provokaattori laskutumaksi, kun kassassa paljon rahaa. Ja sen vuoksi tietysti tämmöinen kevennys, että mitä sä nyt Nordeasta tulee pankista, jos puhut tällaista jutusta tähän alkiin. Joo, siinä on ehkä niin tavallaan tiivistään se, että mitä aion olla itse edistämässä Nordeassa, ihmisläheisempää, jotenkin helposti lähestyttävämpää ja parempia kohtaamisia, digitaalisia niin henkilökohtaisia kohtaamisia tarjoavaa pankkia. Ja tiedän, että siinä on mielikuvallisesti pientä pudottavaa, mutta voin sanoa, että siellä on aika innoissani, että siellä on aika mahtavaa porukkaa ja en mä sinne työsuorastona muuten olisi mennytkään. Mä oon startup taustalla ja olisi ollut vähän vaikeaa. Okei, meillä on tässä maailmassa tällä hetkellä jotenkin hirveän paljon mielenkiintoisia megatrendejä, teknologisia megatrendejä, jotka vaikuttaa kaikkeen siihen maailmaan, mihin me ollaan menossa ja miten meidän pitäisi siihen reagoida. Meillä esimerkiksi tämmöinen asia, että yritys käyttää pääasiassa jo sähköisen talousalueen palveluita maksaessaan laskuja ja tehdessään kaikki juttuja. Eihän ne edes asioida esimerkiksi verkkopankissa. Se on vähän semmoinen, että kun senkin olen ääneen sanonut tuolla pankissa, niin silleen, että kiitti kun kerrot. Yritysasiakkaat eivät juurikaan asioida verkkopankissa. Tulevaisuus ja muutokset, mitä siellä tulee, niin tämmöinen PSD2-direktiivi vaikuttaa koko finanssisektori hyvin paljon siinä, että pankit joutuu myös luovuttaa dataa myös kuluttajadataa kolmaselle osapuolelle. Ja se vaikuttaa siihen, että myöskin me kuluttajat pystymme tulevaisuudessa vaikka maksaa laskuja ja katsomaan kaikkien meidän tilien saldoja palveluissa, jotka on rakennettu tavallaan sen vanhan pankkijärjestelmän päälle. Tämä on myös sellainen juttu, että tuota lakia lähdettiin EU:ssa valmistelemaan, niin mä olin Suomen Pankista tuli kaksi soittoa, toinen oli Holviinisen yrityksen ja toinen tuli Balanssion, niin mä olin ihan siinä alussa mukana, kuullut siitä ja tiedän sen, että se tulee tarkoittaa meille parempia palveluita tulevaisuus. Sitten puhutaan Open Datasta, Big Datasta, kaikista mahdollisista, minkälaisia juttuja meistä kerättävästä tiedosta, millaisia palveluita meille tulee. Itse uskon sellaisen ajatuksen, että ei näytä pelätä sitä dataa meistä kerätään, vähän niin kuin tämä S-ryhmän kohu, että hyvänen aika, siis sitä kerätään juuri siksi, että meille voidaan tarjota parempia palveluita. Ei siellä ole joku Pirkko lukemassa niitä meidän henkilökohtaisia tietoja sieltä, meidän kuittitason tarkkuustietoja tai vastaavia. Kyllä se on ihan älykästä, koneälykästä, joka käsittelee niitä juttuja. Ehkä löytää sitten sellaisia juttuja mahdollisimman monen suunnasta, että meille pystytään tarjoamaan parempia palvelukokemuksia arjessa. AI siis, meillä puhutaan älykkäämmästä koneoppivasta tavasta myöskin työstää tietoa. Kannattaa käydä katsomassa IBM Watson, mitä Watson tekee. Se on aika makeita juttuja. Et siellä on puheentunnistusta ja semmoista isoista datamassoista. Juuri vähän tällä sci-fi-hengessä pystytään löytämään mielenkiintoisia tietoja, joita ihmistyövoimalla, omalla analytiikalla joudutaan kaivaa tosi kauan. Blockchain on sitten yksi näistä mielenkiintoisista jutuista. Kannattaa todellakin tutustua. Jos on tässä vaiheessa urallaan miettimässä, että mitä sen pitäisi tehdä ja mikä voisi olla sellainen kuuma juttu, niin tuossa on yksi sellainen juttu, että siinä ne mahdollisuudet on valtavat. Eli puhutaan siitä, että tietyllä tavalla vähän samassa hengessä kuin transaktiodataan valtiohankkeessa, kun yritetään kytkemään yksityiskohtaisempaa tietoa esimerkiksi kuittitason tietoa. Niin siitä kuittitasosta voitaisiin mennä vielä siihen, että sen kananmunan joka siellä sitten on kuittaisu, että kanan meidän 6 kappaletta, niin päästäisiin koko siihen ketjuun, että mitä se kana on koskaan syönyt. Eli se, tavallaan se data, se rikastuu ihan älyttömästi. Se vaatii ihan mielettömiä tallennuskapasiteetteja myöskin tulevaisuudessa. Mä en muista sitä vertausta, oliko jotain näin, että X vuoden päästä blockchain-verkossa käytetään sähköä saman verran kuin Irlannissa vuodessa. Mutta tämä oli vaan, tämä ei ollut. Tämä oli katukuvuosasto, oli joku maa ja jotain vastaavaa. Sitten tulee Internet of Things, asiat, ja sielläkin on ihan valtavia summia, mitä iskee ennustaa, että tapahtuu. Eli siinä, että meillä on ollut puhuttu varmaan jostain 20 vuotta, mikä Pansari ennustanut sen jääkaapin, että se jääkaapi kertoo, että mitä me tarvitaan, ja sitten sieltä tulee sitten lapset, ja ne tulee sinne paikalle. Eipä ole näkynyt vielä, mutta
kaikki tommoset niin kuin, ne laitteet kommunikoi keskenään, laitteet on verkossa, tarkoittaa muun muassa niin tietoturva-asioille ihan älyttömiä mahdollisuuksia tietoturva-yhtiössä, kannattaa olla IoT-hankkeessa varmaan tällä hetkellä. Meidän näitä avainteemoja niin Nordealla on tällä hetkellä, jos mietitään, on tietysti näitä megatrendejä tuolla ylhäällä oikealla miettiä, että mitä se nyt tarkoittaa, millaista uutta ajattelua meillä tarvitaan tuolla vasemmalla ylhäällä. Millaista yhteistyötä me tulee tehdä, avata vähän niin ympäristöjä, että me pystytään vastaamaan niin tulevaisuuksiin. Tulevaisuuden juttuihin niin sitten viime kädessä meidän omilla palveluilla. Voin sanoa nyt ihan niin vilpittömästi, että on aika makeeta ottaa toi oma älypuhelin ja kirjautua vaikkapa Nordean verkkopankkiin sormenjälkitunnistautumisella. Kaupan kassalla katsoa, että onko tilillä kautta saldo. Ennen jotenkin oli sillä, että se kun tunnuslukukortti ja miten sitä ja sitten meidän Nordea Pay-maksutapa otin käyttöön tyyliin eilen. Niin se on sitten sitä, että sä vaan maksat sillä ihan samalla tavalla kuin sillä kortilla sai sen lähimaksun, mitä puhelimella se on. Pienet mainospuhelin tässä kohtaa, 2 kuukautta tällaista taustaa. No tää on itse asiassa puu harvi. Slideja, mitä hän usein varmaan näyttänyt. Kyllä se nyt niin vaan menee, että sitä, niitä juttuja kannattaisi tehdä service-to-service-tasolla. Että service-to-service on ollut ihan pikku visio tässä se 20 vuotta, että semmoinen tapahtuisi. Tosiasia on se, että meillä tämä digitalisaatio nykymuodossa on semmoista point-to-point digitalisaatiota. Siellä toivottavasti Fasnavin kollega nyökyttelee, mutta ei sitä ei huomaa. Eli tavallaan ne järjestelmät eivät todellakaan ole kommunikoineet keskenään. Vaikka me puhutaan digitalisaatiosta, niin se, että tietoa todella jaetaan mahdollisimman paikkaan samanaikaisesti, niin vasta vaikuttaa siihen, että tietyllä tavalla se digitalisaatio tapahtuu. Kivoja juttuja. Suomi on tosiaan ollut täällä näitä boom-kalvoja. Me ollaan ollut todella monessa jutussa tämmöisiä kärkikehittäjästandardeissa, mistä Kautiossakin on kysymys. Se, mitä minä niin kuin Nordean niin kuin tavallaan resurssien takaa haluaisin olla mukana tekemässä, niin on se, että kuinka me viedään näitä tosi isosti myös maailmalla. Muistan kesältä, kuinka moni kävi kesällä Saksassa tai Iso-Britannissa tästä huoneesta. Se on kyllä jotain ihan uskomatonta, että sä menet taksiin ja sä tilat sen ja menet sitten johonkin paikkaan ja sitten se kysyy, että missä sun rahat? No, tuossa on tuo kortti, ei kelpaa. Tai niin kuin näin. Ja se yritin yhdellä taksille näyttää niin Google Mapsista se osoitteet, että tonne mä haluan. Niin ei, ulos taksista. Ei kelpaa. Tai sitten sama juttu Lontoossa, ei pysty maksamaan kortilla takseissa. Eli tämän maksamisen ja laajennettuna taloushallinnon sähköisten digitaalisten pankkipalvelujen vieminen Suomesta ulos on oikeasti semmoinen aika makea mahdollisuus koko maalle. Sitten tämmöinen erikoinen juttu, tämäkin on tässä on muuten Eurostatin tilastoja, mutta Flashnodin rahoitusmateriaaleja, joita tietysti se on joskus vuosi sitten suunnilleen. Niin huomattava ihme, että Suomi on itse asiassa myöskin pilvisoftien käyttöönotto ykkönen Euroopassa, Eurostatin tilastojen mukaan. Kova juttu. Eli meillä on vähän niin kuin... Niin. Mennään skenaariin. Onko näistä tullut mitä kysyttävää tätä kommentteja tai ajatuksia? Yes. No, näitä kun tässä, niin kun tämä nyt just on sitä, kun tämä laittaa copyright Jussi Murikanen alas, että ei mitään Nordean virallisia asioita, mutta kun miettii sitä, että mitä sieltä voisi tulla ulos, kun yksi ajatuskehikko ainakin on se, että, ja minä yrittäjänä hyvinkin yrittäjätaustaisena tulen sellaista ajattelua, että taloushallinnon pitäisi olla jossain mielessä vain sellainen näkymätön juttu, joka tapahtuu siellä taustalla, kirjanpito tulee. Ja mikä minua niin kiinnostaa, niin minua kiinnostaa tietyt dashboardin omaiset asiat sen yrityksen statuksessa, onko kassassa riittävästi rahaa, onko kaikki hyvin. Mä olen miettinyt, että se tilitoimiston tulevaisuus palvelu, mitä mä haluan. Ja on se, että se perjantai-iltana kello 16 se Mervi Viita soittaa sen puhelun, että Jussi, kaikki on hyvin.
Niin silloin mulla on aika se viikonloppu, että mulla on yrittäjänä taas niin hallinto hoidettu. Tämmöistä. Sitten toisaalta, tämä ei ole nyt mikään semmoinen, ettei tätä voitaisi tehdä. Tämä nyt on siis tämä ei ole mitään muuta kuin sitä, että se tehdään. Meillä on vaan sellainen tilanne, että tämä data on eri paikoissa. Ajattelee vaikka kassajärjestelmä, kun maksatte siellä kassa, maksatte kassalla jollain muodolla. Sitten meillä on tällaisia palveluita, että kun sä maksat jollain muodolla, niin sitten sä saat sieltä kassasta kuitin. Ja sitten sä sitä kuitista otat valokuvaan, joka lähetetään sun taloushallintojärjestelmään. Hienoa digitalisaatiota. Siinä käytetään sitä, niin sitä analogista kuittia ja pistetään se jonnekin, jota joku lukee vielä ihan sitten ihmisiin, niin kuin ei. Kun se voitaisiin olla niin, että se kassajärjestelmä lähettää sinne taloushallintosoftaan suoraan sen kuittitasodata. Ja se taloushallintosofta itse täysin oppivasti osaa sen kyllä tehdä sen tilin, niin kuin se on rakenteellisessa muodossa. Niin mä näen tavallaan tämän taution ja kaiken tämän muun yhteistyön, niin Smart Nordic on mukana tässä hommassa, niin silleen, että tehdään nyt sellaiset asiat, mitkä silloin joskus 20 vuotta sitten olisi pitänyt tehdä, jotka on ollut koko ajan mahdollisia, mutta niitä nyt ei ole vaan tehty, ei ole nähty ehkä kokonaiskuva. Mä myös uskon tuossa kohtana, että juurikin Balancionithan oli siis kuluttajapalvelu, joka haki dataa eri lähteistä, pankeista, tilit, kortit, kaikki, Amexit, Trainersit ja muu. Ja näytti, mihin sun rahat menee. Se teki automaattisesti clearingin. Oli kuluttajapalveluna edellä siitä, mitä tällä hetkellä yrityspuolen softat on. Eli se automaattisesti oppi yhteisöoppivasti kaikista luokittelusta, mitä tehtiin siinä käyttäjien toimesta, ja kaikki käyttäjät hyötyivät siitä tilioinnista. Nyt meillä tiedän sen, että tuolla taloushallintosoftapuolella ollaan nyt pääsemässä pikkuhiljaa siihen, että nämä automaattiset tilit tulee ja nyt alkaa olla sitä, että kirjanpidän tehtävä ei ole vaan tarkistaa, että olisi kaikki sinut oikein. Mutta mä uskon niin, että kun ohjelmisto on kehitty riittävästi ja EU-lainsäädäntö saadaan esimerkiksi tämmöisenä failina tietyllä tavalla tai avoimen rajapinnan kautta näiden softien haettavaksi kaikki muutokset, mitkä tulee spekseinä sieltä, niin nämä softat on sitten niin fiksuja, että ne osaa sitten taas lainsäädännön puitteissa muuttaa sen. Jos nyt sitten vaikkapa nämä edustuskulut on jossain vaiheessa vähän heikommin verovähennyskelpoisiksi, niin tämän tyyppiset muutokset sitten myöskin huomioidaan niissä järjestelmissä. Jolloinka kaikki tämä juttu tietyllä tavalla toteutuu, mitä nyt on ennustettu aika pitkään siitä, että taloushallinnon työpaikat katoavat. No eihän se mene niin, että ne katoaa. Mä muistan, että tässä Nordilla itse asiassa aikanaan sen, että kun puhuttiin näistä lampusytyttäjistä, että meillä on ollut sellainen lampusytyttäjien ammattikunnari joskus, joka kerjäsi kaupungilla katulamppuja. Ja siellä sitten, ne oli kauhean pahoillaan, kun tuli sähkö. Mitä huono juttu, että meillä ei ole enää töitä. Mutta kyllä niille ihmisille jotain uutta löytyy. Ja vähän sama juttu tässä, että aina jotain fiksua löytyy uutta kerrosta meidän osaamistarpeille. Mutta ei kannata ehkä sitten miettiä niitä, ehkä semmoisia työtehtäviä tai työtapoja tai kouluja ei pitäisi ehkä kouluttaa sellaisia asioita, mitä sitten ei enää kohta tehdä ollenkaan. Tällainen ajatus tuli sitten tuossa, kun olen mietin, ehkä tavallaan, jos tulisi näistä taloushallintotaloista, tämmöisiä business intelligence centereitä enemmän. Tilitoimisto-sana on aika haastava, se ohjaa jo suoraan tietyllä tavalla vähän semmoiseen vanhaan aikaan. Eli meillä on paljon digitaalisesti orientaatioita tilitoimistoja, jotka tietyllä tavalla eivät vielä oikein tiedä, että miksi itseään kutsuisivat, koska he ovat jo hyväksyneet sen ajatuksen, että mehän emme täällä tee mitään käsitöitä, vaan me automatisoimme meidän juttuja. Vaikka sanon Nordea ensikokemuksista, siellä on sellainen Nordea Markets-huone tai kerros, on aika makea mennä sinne, se tarvii oikein luvan, että sinne pääsee vaikka firmassa sisälle ja muutenkin. Joku syy mennä sinne markkinoinnin. Se on se paikka, missä on niitä miljoona monitoria, jos pankit pörssikursseista, kun haastatellaan Nordea, että mitä tapahtuu pörsseissä, niin siellä on niitä monitoreita ja siellä sitten tulee sitten koko ajan tosi hienosti dataa eri niin dashboardeja ja ihmiset on siellä tarkkaana. Jotenkin mä näen, että taloushallinnon ehkä ammattilaisten työ tulee olemaan enemmän semmoista niin kuin business intelligence centereitä. Toinen vertailukohta paperitehtaat, jossa on sitten semmoinen mieletön kasa monitoreita. Ja sitten ole niin, että sitten yrityksen tai toimiala omistaa yhden ruudun ja yksi yritys siellä vaikka muiden joukossa, jos alkaa poiketa jotenkin datat siellä, niin sitten otetaan yhteyttä, että mitäs tuolla tapahtuu ja hei, mitäs voitaisiin auttaa ja näin. Eli todennäköisesti se tehokkuus siinä kaikessa, kun kaikki automatisoituu, johtaa siihen, että talous
hallinnon tai tilitoimiston ammattilaisen työpöydällä on sitten huomattavasti paljon isompi joukko sitten niitä yritysasiakkaita samalla ihmisellä palveltuna. Eikä se nyt tuommoiseen mene. Ja sitten asiakasta häiritään vain, jos mittarit ei oikein näytä hyvältä. Että siitä ei tule sitä, että tulee se puhelu ajoissa, että Jussi, niin täytyisi tehdä jotain, että koottaa kassaan pakkasella, että miten se toi rahoitus enää. No, sitten yksi tämmöisiä vähän rohkeita heittoja. Olisi täällä ketään pankkiin, niin sieltä vai? Ketään pankissa töistä? Joo. Ja tähän ei videoida tai taltioida, mutta tämmöinenkin yksi ajatus oli, että miten jos sitten tulevaisuudessa niin sen talouden hallinnan ja sen tilitoimistopalvelumaailman ja pankin voisi yhdistää toisiinsa? Olisiko silleen niin kuin hienoa, että kun nämä BI-sentterit, kun meilläkin on tuollaisia Nordean 24-7 yritysasiakaspalvelukeskuksia, niin miksei ne voisi niin kuin hoitaa näitä niin kuin BI, Business Intelligence tyyppistä dashboard-työtä siellä taustalla ja tarjota sen kokonaisvaltaisen taloushallinnon myös rahoituksen saman katon alta. Tämä korosta ei ole mikään Nordean virallinen kanta, eikä edes minun virallinen kanta, mutta yksi ajatus, voisiko se mennä niin? Jolloin siis vääjäämättäkin käy niin, että tilitoimistosta muutenkin tulee siitä suunnasta myös pankkeja. Miksi ei? Miksi tilitoimisto, jolla on hyvät palvelut, taloushallitussoftat, kaikki, ja voisi hakea pankkitoimilupaa. Toiseen suuntaan varmasti näin. Itse uskon yhteistyöhön, jota todellakin edistän näissä jutuissa sitten omassa työssä. No. Tässä on ihan virallista sitten kamaa. Et asiakkaat se päättää, miltä se tulevaisuus näyttää. Ja nyt tarvitaan uudessa meidän omassa ajattelussa enemmän yhteistyötä, vähän ketterämpää tekemistä. Ja sitä tulee. Tässä on ihan hyvä vertaus. Telekom ja media toimialana on uudelleenmuotoilu itsensä. Ja sama tapahtuu kyllä pankkeille. Ja se on tapahtumassa just nyt. Siksi tämä on älyttömän mielenkiintoista olla tällä hetkellä pankissa töissä. Ehkä 5 vuotta sitten ei olisi ollut, nyt on. Sitten mä käytän pakko sanoa tässä kohti se, että kun itsekin olen hyvin tämmöinen perusturhautunut kärsimätön yrittäjä taustainen ihminen, joka haluaa Suomena kaiken muuttua, niin ei tuu. Serkku automaattori ja Toyotalla on ollut pitkään ja se sanoo aina, että ne autot, mitä te ostatte tänään, niin on muotoiltu 10 vuotta sitten. Muistakaa tämä välillä, että se jotkut jutut, jotkut asiat, valtavan kokoluokan hankkeet, niin ei tule sekunnissa ulos. Ei toi taltiokaan tule, se tarvii paljon pakertamista ja voi olla vähän ehkä hiuskin, jota harmaan tuli vielä sinne. Okei, haaste. Olisi tämän porukka, täällä joku. Paljon meillä on aikaa, ei mitään. No niin, just. Tuossa olisi semmoisia, mihin mä olisin halunnut vähän vastauksia, mutta nyt kun on tämmöinen tilanne, niin nyt mä haastan teidät ihan mihin tahansa noista, antakaa vastaus. Mitä te ajattelette? Mikä ton tilitoimiston nimen pitäisi tulevaisuudessa olla? Olisiko sille joku uusi nimi, voisiko sille keksiä? Mikä se rooli on ruutu? Kuinka me päästäisiin luvuista päätöksenteon tukea? Eli me ei olla niin yrittäjänä, että ei voisi vähempää kiinnostaa, että se on liioitu oikein joku kuitti. Ei vaan kiinnosta. Mikä on tilitoimiston rooli tulevaisuudessa? Ja täysautot automaattisesti kirjanpito. Nyt mä haastan, tehdään tämmönen. Onko tässä yleisössä joku, joka voisi haluta lähteä piirtämään kuvaa täysautus automaattisesta kirjanpidosta? Siis, jos olisi oikeasti mietitty se kaikki ne hetket, tilanteet ja nämä, ja vielä sitä, että millaisten kassajärjestelmä, taloushallinto, verkkokauppa, logistiikka, päivihän tuolla varmaan nyökkilet, johon mä tiedän, mutta ei ole ainakaan mulle ainakaan kanssa. Ei ole tullut käsin vielä. Tuosta mä oon maksa itse tuosta palkkiota, jos joku lähtee tuohon haasteeseen. Ja tämä ei tarkoita sitä, että tehdään nyt se. Mutta mun yhteystiedot on täällä. Ja laittakaa ylös, jos teillä on mitään ajatuksia siitä, miten pankki voisi uudella tavalla ajattelemalla tehdä parempia palveluita yrityksille kuluttajille yhteistyössä. Mä en kuulu yhtään siitä, mitä mä teen työkseni, mutta mä voin kertoa, että se on parhaimmillaan sitä, mitä Nalle Wahlroos sanoi, että Nordea voisi olla kuin Apple. Ja silloin hän oli vähän niin kuin, että mikä se toi juttu oli. Mutta mä sanoisin, että meillä on mahdollisuus olla yllättävän isossa ruudussa siinä, miten kuluttajatulevaisuus palvellaan. Ja
En tarkoita vähän sitä, että puhutaan pankkitileistä, verkkopankkipalveluista, maksamisesta, lainoista, siitä vanhasta, vaan siitä, niin kuin siitä uudesta, missä meidän pitää olla hyvin. Kiitos tosi paljon.